Se on Kuujutte Anne-Mari tässä, moikkaa. Kuukalenteri olisi jälleen ja viikko 39. Meillä on syyskuun viimeinen kokonainen viikko käsillä ja 23.–29.9.2024. Ja mitäs meille tähän viikkoon? Lähdetään hetki miettimään. Eli meillä on sunnuntaina aurinko siirtynyt Vaakaan ja me lähdetään hakemaan tasapainoa, harmoniaa, myös sitä oikeudenmukaisuutta. Mikä on oikeudenmukaista ja kuitenkin sitä rakkautta ja myöskin sitä itsessä olevaa, kuitenkin johtajuutta, miten sä pystyt tekemään kompromisseja tai löytää ehkä sen nimenomaisen tasapainon itsesi kanssa. Tänään maanantaina aamulla jo herätään siihen, että Venus on siirtynyt Skorpiooniin. Venus Skorpionissa, koska Venushan on meidän rakkauskokemukset, meidän myös vähän itsetuntoa, oman arvon tuntoa. Tämä liittyy myös rahaan, luovuuteen, naiseuteen ja se on aika pehmeä kuitenkin haluaa olla. Ja sitten kun se menee Skorpiooniin, niin kyllähän se hakee sieltä vähän niin kuin, se on vähän niin kuin ihan toisenlaisia energioita. Eli sellaista intensiivistä, syvällistä, totuutta, mutta myöskin niin kuin, koska myöskin semmoista, että saatetaan pitää niin kuin myöskin jotain salassa, mutta koska se intohimo nousee sieltä, ihmissuhteet nousee hyvin vahvasti ja ehkä jos mietitään myös raha-asioissa, että ehkä mietitään myös rahaankin liittyviä tai omistamiseen liittyviä asioita. Ja voisi miettiä siinä, että mistä pitää kiinni, että myöskin semmoista mustasukkaista energiaakin. Eli millä tavalla sä toimit ja ymmärtää niitä omia motiiveja ja löytää sitä totuutta itsestä ja kenen kanssa. Tähän tulee sellainen halu jakaa asioita niin kuin jonkun kanssa ja tämä on ihan älyttömän syvällinen energia siihen tuo tälle ajalle. Meillä on kuitenkin, Mars kulkee vielä ravussa, harjoittelee 10 asteessa siellä ja sitten sekään ei toimi siellä ihan niin intensiivisesti, kun se on vesielementissä, niin siihen tulee helposti myös se ravun kuori siitä, että niin kuin pidättelee asioita, mutta ehkä eniten suojelee just niitä omia läheisiään ja pitää harjoitella sitä niiden tunteiden kanssa elämistä ja olemista ja löytää se turva kuitenkin myöskin. Ja turva omien jalkojen alta. Merkurius on vielä neitsyössä, joka haluaa järkeistää asioita ja ehkä toimittaa, niin kuin, että miten tämä nyt menisi, että tästä nyt tulisi hyvä juttu. Tällä viikolla torstaina Merkurius siirtyy Vaakaan ja siihen tulee aivan erilainen energia. Siitä vähän myöhemmin lisää. Tai no toisaalta, otetaan sekin nyt vielä tähän näin, että se, että meillä on
se energia tulee muuttumaan, että kun tähän tulee nämä shiftaukset, niin, ja sitten meillä on vielä tiistaina toi laskeva puolikuu, ja meillä alkaa kituviikko, ja meillä on pimennysviikko. Niin voit ymmärtää sen, että kun on näitä shiftauksia, uutta, niin, ja sitten se kituviikko, pimennyskausi, joka tuo yllätyksiä, muutoksia, väsyttäviä asioita, todella väsyttävää energiaa, hyvin niin kuin repivääkin sillä tavalla, että tuntuu, että niin kuin sielu on ihan karrella monilla ja kyyneleitä ja ymmärrystä, että nostetaan niin kuin sellaisia asioita, sellaisia tosi kipeitäkin asioita pintaan, jotta sä ymmärtäisit jotakin hyvin tärkeää. Ja syksy muutenkin on, että muistan ne lehdet lähtee kohta tippumaan ja ne tippuu sen takia, että kun päästetään irti, niin me voidaan kasvaa uudelleen ja löytää sitä rauhaa. Kituviikolla haetaan nimenomaan rauhaa, maadottumista, hengitetään asioiden läpi, millä tavalla sä voit löytää sitä rakkautta, rakastumista myös itseäsi kohtaan. On hyvin tärkeää olla niin kuin totuudellinen itselle. Ja millä tavalla niin kuin se, että luottaa ittees myöskin. Mutta se palautumisen merkitys tässä niin kuin on äärettömän isossa osassa, koska tämä pimennyskausi ja kituviikko, että sä jaksat sitten tulevassa. Joten tee nyt sitä työtä. Mutta niin, Merkurius Vaassa, sitähän se tekee, että se torstaina tosiaan siirtyy 11 aikaan Vaakaan ja se nostattaa myös sitä Venuksen energiaa. Tai niin kuin sen tyylistä, eli ei Skorpionissa, vaan koska Vaakaa hallitsee Venus, niin se nostaa ne rakkauden asiat, parisuhteisiin liittyviä juttuja, myös rahaan, kumppanuuksiin, mielipiteisiin, töihin, kaikkiin tällaisiin, ja sitten kun puhutaan Merkuriuksesta, niin se tarkoittaa sitä, että se on se mielen päällä olevat asiat ehkä. Miten me kommunikoidaan, miten me käsitellään niitä asioita. Päätöksenteko Vaassa ei välttämättä ole se kaikkein helpointa Merkuriukselle, koska ajatellaan asioita niin monelta kantilta. Mutta haetaan sitten oikeudenmukaisuutta. Ja ehkä se on niinku todella tärkeääkin löytää se oikeudenmukaisuus ja löytää sitä vastuullisuutta itsessä. Ja se tuo sitä diplomaattisuutta ja hyvin älykästä energiaa, koska Vaaka-energia on kuitenkin johtavaa energiaa. Ihan niin kuin aurinkokin on siellä ja nyt Merkurius menee sinne, niin sieltä haetaan sitä rakkautta ja sitä ymmärrystä ja myötätuntoa, mutta ei ihan millä hinnalla tahansa. Eli se oikeudenmukaisuus puolin ja toisin tärkeää. Ja tähän meillä alkaa nousta semmoista luovaa ja värikästä. Me halutaan erilaisia sävyjä kotiin. Ootko huomannut, että alkaa tulla vahvempia sävyjä kotiin esimerkiksi? Haluat sisustaa ja laittaa. Niin vastavuoroisuuden kautta niin kuin saadaan sitä uskoa ja luottamusta siihen, että hei, mä en ole yksin tässä, me ollaan kaikki yhtä ja tämä koskettaa monia ihmisiä, niin kuin tämäkin aika, tämä koskettaa monia ihmisiä ja se voi niin yllättää, joten hengitelkää niin kuin näiden asioiden läpi ja antakaa niin kuin sitä lohtua ja myötätuntoa ja voimaa
jakaa itselle ja muille ja aikaa myös toisille, että olla läsnä. Mutta toki tälle viikolle, että me vielä tänään maanantaina meillä on kuu kaksosissa, meillä on pulinapäivät, me halutaan tehdä ja mennä ja tulla ja sitten kuitenkin niin kun, me niin kun, toki tiistainakin vielä tuonne 17.50 asti meillä on kaksosissa, niin tiistaille tehdä ja tämä tuo hyvin levotonta, ehkä niin kuin harkitsematontakin energiaa, että se fokus ei meinaa pysyä ja toisaalta se voi tuoda paljonkin semmoista niin kuin tekevää energiaa, että nyt tehdään, toimitaan ja toteutetaankin asioita ja monet haluaa tehdä käsillä paljon juttuja ja tähän maanantaihin ehkä voi nousta kuitenkin vielä niin kuin just sitä uskoa ja luottamusta ja eteenpäin vievää energiaa, sellaista runsauden energiaa, mutta myöskin sitten, että se itsetuntoon liittyvät asiat ja se oma arvostus, sen energia on tässä vahvasti pinnalla. Ja sitten tiistaina edelleen, kun kuu on kaksosissa, niin mä jotenkin itse, mä kirjoitinkin tuonne sivustoille siitä, että mä oon itse ainakin niin paljon nyt hypistellyt noita lankoja siellä, että kyllähän tämä niinku, aika on just sitä, että halutaan alkaa kutomaan tai tekemään käsitöitä. Siis se alkaa toi hypistely ole jo sitä, että kyllä niin kuin itse ajattelin, että nyt jos koskaan, niin on aika ottaa ne kutimet käteen ja aloittaa joku, kunhan vaan ensin osaa päättää, että minkä noista malleista mä haluan tehdä ekana. Koska mulla on aika monta mallia jo tuossa noin, että mä haluan tehdä, noin mä haluan tehdä ja näin mä haluan tehdä. Niin voitte kuvitella, kuukaksosissa on just sitä ja kädet heiluu ja uitoo. Mutta sitten myöskin sitä, että kun keskustellaan ja tunnetaan ja tässä energiassa, niin tämä on niin kuin hyvää, pulputtavaa ja voi olla, että että se keventää kuitenkin aika paljon meillä näitä energioita, vaikka olisi kuin raskasta. Ja vielä tosiaan tiistaina sinne likemmäs kuutta meillä on kuu kaksosissa ja se siirtyy sitten. Iltapäivä voi olla tiistaina sellainen päivä, että alkaa väsyttää ja meillä alkaa rapupäivät, eli vesielementtiin tipahdetaan ja meillä on sitten keskiviikkona ja torstaina vielä ja vesipäivät, eli kukkien kastelupäivät on tässä ja haluan alleviivata sitä hidastamista, maadottamista, hyviä yöunia, koska niin helposti on niin tukkonen, krapulaisen oloinen ja olo, jos et sä saa nukuttua hyvin. Joten laadukkaita unia, hyvää ruokaa, syöt terveellisesti, koska kun miettii, että kuu kaksosissa herkistää kädet, kyynärpäät, kaikki nivelet, niin tuolla tuulessa, mitä on kylmää, niin muista suojata ranteet ja sormet, koska niveliä saattaa koskea ja muutenkin tuntuu, että olkapäät ja sitten toi dekolte on kovilla. Ja sitten haluaa kikkutoa jo tai tehdä jotain, että monet haluaa kirjoittaa myöskin, että tulee niinku sellainen kirjoitusjuttu ja se inspiroituminen tässä, mutta ja itselleni selkeästi puheripuli, mutta koska mulla on kaksonen kuitenkin aika vahvana tuolla kartalla ja tämä liittyy usein mulla ainakin työjuttuihin ja inspiroitumista on tapahtunut tänäänkin työasioiden saralla ja siitä sitten lisää vähän myöhemmin, mutta toi rapu siinä, meidän herkkä kuu on omassa merkissään niin, ja se kuori, minkä siinä sitten rapu helposti ottaa, että se peruuttaa, koska voi pelästyä sitä, miten sattuu
sattuu joku asia. Ja ehkä tässä onkin sitten se, että tarvitaanko tässä nyt sitä, että sit omaa aikaa, omaa niin kuin keskittymistä, tehdä niitä kotona olevia asioita, jotta sulla on kotona myöskin hyvä olla ja läheisten kanssa hyvä olla, mutta myöskin huolehtia niistä sun läheisistä, olla heille läsnä ja olla niin kuin myös kiinnostunut niistä muista, mutta se murehtiminen ja se asioihin takertuminen voi olla hyvinkin intensiivistä, koska Venus, niin kuin puhuin jo Venuksesta, se on siellä Skorpionissa ja halutaan tuntea asioita ja kyllähän tämä tekee paljon kyyneleitä myöskin, mutta mä tämän hetken, niin kun, että uskoo ja luot, niin kun yrittää kuunnella sitä sun sisäistä puhetta ja niitä sun alitajuntaisia asioita, mitkä uskomuksia, mitä sieltä nousee, koska lähdä vaikka sinne kävelylle jonnekin rannalle tai muille tällaisilla, että ne muistot, mitä sulle nousee, niin ymmärtää sieltä, että hei, tämän piti nyt nousta tähän hetkeen, koska se tärkeys sille, että sä löydät sitä rakkautta ja näyttää niitä omia tunteita ja löytää niin kuin sitä balanssia siihen, että miten sä voisit niin kuin olla enempi niin kuin itsesi kanssa niin kuin sinut ja se, että mikä on liikaa ja mikä on sopivasti ja tehdä niin kuin sitä itsesi kautta sitä muutosta sille, että sulla on hyvä olla. Tosiaan se laskeva puolikuu on kyllä sellaista, myöskin se just siinä kohtaa niin kuin on sen luopumisen aika ja miettii sitä, että kun kuu on ravussa ja aurinko on vaassa, niin aurinko vaassa ei osaa aina päättää ja kuu on ravussa, niin se tuo niin hirveästi niitä tunteita tuohon pintaan ja se voi hämmentää ja se on se luottamus ja se, että monille tämä voi tuoda sitä yksinäistä fiilistä sille, että mä en ole riittävä tai mikä musta on vikana tai muita tämmöisiä energioita hyvin vahvasti tässä ajassa pintaan. Et ne itsetunnon asiat siellä voi nousta, mutta myöskin peilata niitä, mitä sulla on ollut, mitä sulle on sanottu yleensäkin, että onko sä saanut olla oma itsesi. Niin ne on niin kuin tärkeitä juttuja kanssa peilata. Meillä on, niin kuin on sanonut, meillä aina on se kannatteleva energia myöskin tuolla ja meitä kannatellaan hyvin, hyvin vahvasti myös tässäkin ajassa. Ja että me nähdään niin kuin metsäpuilta. Ja muuten tuli asiasta sukkapuikkoon, ootteko te kuullut, kun te olette liikkunut tuolla luonnossa, miten paljon linnut laulaa tällä hetkellä? Yleensä kun pimennykset on, niin luonto on tosi hiljaa. Niin nyt on kuullut, niin kuin nyt tässä välissä nyt, kun ollaan oltu, niin linnut laulaa todella paljon. Ne pitää tuolla niin kuin omia festareita suurin piirtein. Keskiviikkona tosiaan on vielä rapupäivät eli kukkaset, kastellaan. Tässä on myös ihan mahtavat päivät pestä pyykkiä ja siivota ja laittaa niitä. Hiustenpesu ja hiusten
leikkuuttaminen yleensäkin niin ei ole näille päiville kaikkein paras vaihtoehto, eli ettei tuu sitten niin kuin se hiuksista hamppuun, mutta kun sä otat sen huomioon, kun sä peset hiuksia, laitat vaikka jotain kunnon hiustenhoitoa, niin okei, se voi auttaa siihen, mutta meillä on ihonkuorintaa, se on ihan älyttömän hyvä ja miksei mennä vaikka hierojalle tai johonkin semmoiseen niin kuin, joku niin kuin terapian muoto vaikka missä sä voit niin kuin, avautua ja päästää niin kuin irti noista sun niin kuin painostavista tunteista. Nekin on niin kuin ihan älyttömän hyviä työstettäviä tuossa vaikka, mutta että voin taata, että kyyneleet valahtaa hyvinkin herkästi tässä ajassa. Ja tosiaan muistaa se, että tehdä ruokailuissa hyviä valintoja, koska niin helposti närästää niin mieli kuin vatsa. Näinhän mä aina sanon, mutta keskiviikolle ehkä mä voisin ajatella semmoista, että siihen alkaisi löytyä sellaista tasapainosta semmoista hyvän olon ja mukavan olon energiaa kuitenkin meille ja sitä, että jos ne tunteet ryöpsähtelee, niin silti, että miten niin kuin löytää, niin kuin, mennä vaikka mettään sitten tai veden äärelle itse asiassa on ihan parasta siinä, että voit löytää sieltä sitä voimavaroja itseesi sitten niin kuin työstää kaikkea sitä, mitä on tällä hetkellä tarpeellista. Torstai-aamuna sitten ollaan jo herätäänkin, kun yön aikana torstaina meillä on vieläkin ravussa, anteeksi kauheasti, perjantaina vasta niin toi kuu siirtyy leijonaan, mutta torstaina, minä menen torstai? Torstai on hyvin, musta siinä tulee sellainen intuitiivinen, ehkä hiukan haetaan just sitä omaa voimaa ja se, että sit balanssia sinne ja kannattaa olla, niin kuin, että mikä siellä oikein hiertää sinne haavaan sitten, että tunnistaa niitä asioita. Tämä on tärkeää työskentelyaikaa itsesi kanssa ja varmasti voi tehdä tosikin kipeää ja salli se itselle, että okei, että kuuluu tähän, että tästä päästään eteenpäin ja lähteä niin kuin myös muokkaa ehkä niitä sun omia ajatuksiakin siitä, että jos on hirveän negatiiviset ja ajattelet, että niin kuin kaikkea sellaista, niin lähteä niin kuin oikeasti katsoa, että hei, mä en voi saapua itselleni näin, että lähteä menemään eteenpäin, sitten ajatella, että hei, tätä mä oikeasti haluan ja tätä kohti mä alan ottaa nyt askelia, että ne toksiset ajatukset ja puheet itselle, niin ne vaan vielä enemmän vie syvälle itseen, sinne siis väärällä tavalla, niin kuin, että se ei vie eteenpäin, sanotaanko näin, että se vie vaan taaksepäin. Ja joskus vaan niitä menneisyyden asioita täytyy tutkailla ja katsoa, jotta voi päästä eteenpäin. Perjantaina. Ja tosiaan torstaina se Merkurius siirtyy niin Vaakaan, niin kyllähän se tuntuu monille sitten se shiftausenergia. Perjantaina Kuu Leijonassa, kyllä, tulielementtiä. Nyt meillä on sitten viikonloppu siinä, että meillä on laskeva kuu ja meillä on tulielementissä niin kuu, niin perjantaina ja lauantaina ja sunnuntai aamupäivä vielä, niin jos et ole laittanut takkaan tulia, niin pössäytäpäs tulet. Ja hyvin pitäisi kaiken perinnetiedon mukaan vetää nuo hormit. Mutta koska meillä alkaa leijonapäivät, niin meillähän on aina mä sanon, että korkkarit kattoo, mutta me ollaan sydämen asioiden äärellä. Ja mitä on sulla sydämellä? Musta mukava
niin kuin pölähdys oikein, haluaa tuoda sitä innostusta, kohtaamisia, uskalla vaan kyllä, usko itseesi. Tähän tulee hyvin intuitiivista, luovaa energiaa ja kenties vaikka joku koputtelee sun ovelle, en tiedä, mutta tässä on niinku semmoinen, että hymyile vastaan tulijoille ja hymyile, näe se kiitollisuus ja se, mikä on niinku sussa se johtaja siellä. Se on ehkä jännä, kun kuitenkin, että meillä on vaaka-energiaa, joka on johtavaa, niin sitten niin kuin kuitenkin, että tämä niin kuin pörhistää tämä leijona, että hei, selkä suoraksi. Tämä voi tuoda myös vähän dramatiikkaakin, mutta ennen kaikkea ymmärtää sitä, että arvostaa sitä, mitä sä osaat ja teet, ja lähteä luovasti viemään niitä eteenpäin. Ja toki kun me ollaan tässä pimennysten välillä ja meillä on laskeva kuu ja meillä on kituviikko, niin kuu leijonassa haluaa mielihyvää, nautintoa, rentoutumista, rakkaita lähelle, ehkä naurua, leffaa, taidetta, mitä lies se nyt onkaan, teatteria, yhteisöllisyyttä, flirttiäkin ja sellaista sosiaalista, mikä tuo sulle onnellisuutta. Ja miten ihanaa onkaan käpertyä jonkun kainaloon tyyliin, eiks niin? Mutta niin kun, laita jotain nättiä päälle ja väriä ja muuta tuohon viikonloppuun, niin se piristää kummasti. Mutta sydämen asioiden äärellä ollaan ja rintaranka voi olla myös aika kireänä ja sitten myöskään sydäntä ei saa liikaa rasittaa, että helliä hoivaa rakkaintasi. Ja sunnuntaina meillä on sitten 12.41 toi kuu siirtyy neitsyeen ja sitten meillä alkaakin sit ihan erilaiset energiat. Ja ehkä nyt kun ollaan laskevalla kuulla, niin jos sä haluat nyt sit siitä eteenpäin, no leijonapäivät on aina hiustenleikkuupäiviä, no laskevalla kuulla, niin se ainakin niin kun, se voi tuuheuttaa ehkä paremmin, tuuheuttaa hiusta, mutta kasvavalla kuulla ne yleensä on parhaimmat ne leikkuupäivät, mutta leijonapäivä on leijonapäivä, mutta neitsytpäivinä se hiusten leikkaus pysyy kuosissa ja sitten tulee niin kuin sellainen jempti. Mutta sunnuntaille sitten varmaan otetaan sitten se niskalenkki itsestä ja ruvetaan miettimään, että mikä on niinku oikeasti parasta tässä. Ja ehkä katsotaan niitä seuraavalle viikolle niitä, ehkä oivalletaan. Tällä viikolla on ihan oikeasti sellainen ihan mielettömät chanssit oivaltaa jotakin sellaista tärkeää ja alkaa tehdä päätöksiä, koska meillä on niin paljon helpompaa luopua sellaisista asioista, mitkä ei enää palvele meitä ja mitkä ei ole hyväksi meille. Ja ota tästä energiasta kiinni ja tsemppaa, jos et sä voit niin kuin löytää sitä hyvää terveyttä, hyvää olemista, hyvää mieltä. Ja todellakin niin siivota paikkoja ja sitten seuraavallekin viikolle ei jää kyllä ihan varmasti, mutta siinä on semmoinen siivoamisenkin energia sitten, että saadaan niin kuin pöllytettyä niin mieltä kuin kodissa kaikkea turhaa pois. Ja sitten jos stressaat ihan hirveästi, niin kyllä varmasti vatsa siihen sanoo, että suolisto ottaa kyllä itteensä. Että ehkä tässä tuodaan sitten se, että että meidän pitää löytää se rakkaus itsestä ja se, että olla ylpeästi itseämme ja löytää se oma voima ja luovuus ja ilo ja sitten myöskin se, että kun neitsyessä on sitten sitä, että
ei tarvi olla niin kauhean täydellinen ja kriittinen ja vaativa itseään kohtaan eikä muitakaan kohtaan. Ja huomata, että voi helpommallakin päästä ja miten tärkeää on olla läsnä ja nauttia oikeasti kaikesta siitä, mitä sä teet ja mitä sä oot ja kenen kanssa sä oot ja ottaa vastuullisesti siitä, että miten sä voit olla hyödyksi itselle ja muille. Ja myöskin sitä, että voi nostaa semmoista, tähän voi nousta myöskin semmoista niin kuin liiankin tarkkuuksiin menevistä, eli olla armollinen myös itsellesi ja muille. No niin, tässä nyt olisi sitten pulkassa tämä viikko, ja ensi viikolla tosiaan meillä on useampi päivitys jälleen, koska meillä on maanantaina kuukalenteri, tiistaina on sitten lokakuu, tuossa viikolla 40, sieltä tulee iso päivitys sitten lokakuun astrologinen katsaus, sitten toinen päivä on sitten auringon pimennys ja siitä sitten omat postaukset, ne tulee sitten noille mun omille sivustoille, mutta siitä on kuunneltavissa niin kuukalenterissa 30. päivä maanantaina kuin 1. päivä lokakuuta. Myös täällä YouTubessa. Hei, kiitos sulle tosi paljon, että oot ja käyt kuuntelemassa ja tykkäämässä ja seuraamassa ja kaikkea mahdollista ja kommentoimassakin. Yritetään pysyä matkassa ja olkaa niin kuin armollisia itseänne ja muita kohtaan ja katsotaan mitä tapahtuu tässä vielä, että ollaan niin syvällä täällä pimennyskaudessa, että koitetaan päivä kerrallaan mennä eteenpäin ja mennä flowssa sitten ja ymmärtää, mitä universumilla on meille kerrottavaa ja mihin suuntaan meidän pitää lähteä, että tietää, että mikä on ok ja mikä ei. Näinhän se vähän on. Kyllä on niin kuin, ja muista sitten vesipäivinä, hei ne unet voi olla myös sitten siellä tapetilla. Ei nyt ihan mutta että sieltä voi tulla kaiken maailman menneisyyden mörköjä myöskin sitten pintaa, että sellaisilla eväillä. Hei, toivotan sulle upeaa syyskuun viimeistä kokonaista viikkoa ja ensi viikon maanantaihin ja muista Kuujuttuja-sivut Facebookiin, Instagramiin ja kuujuttuja.fi. Ja kerro kavereilleskin tästä näin, että mitä mieltä sä olet mun kuujutuista. Jes, kiitti. Moi moi.